Mun on pakko saada kahvia. Maito on loppu. Mä en saa kahvia alas ilman maitoa, mun on pakko lähteä käymään kaupassa. No voinhan mä tehdä tässä samalla muut ostokset, mitä mä tarviin. Ois pitänyt tehdä lista. Hei, vessapaperia pitää ostaa ja jos leipä on vielä alennuksessa, voisi ostaa pari pakettia pakkaseen. Ja teetäkin on jäljellä enää muutama pussi. Omenat on hyviä ja jos ostaa pari banaania, niin niistä saa hyvän smoothien. Ja pakastevihanneksia pahan päivän varalle ja muutama kananmuna aamupalalle. Oho, karkkia. Mun ei ehkä pitäisi ostaa karkkia. Mä haluan karkkia. No, jos mä syön välipalaksi porkkanoita, niin ei ole niin huono omatunto. Paitsi jos mä ostan myös perunoita ja muutaman sipulin, niin mä saan tehtyä illaksi aika hyvän uuniruuan. Ja raijusto olisi sen kanssa tosi hyvää ja siinä on paljon proteiinia. Ja jos mä nyt ostan leipää, niin kai mun pitää ostaa jotain leivän päälle. Juustoalennuksissa. Laukku painaa kuin synti, mutta tulipa tehtyä viikon ostokset kerralla. Mä unohdin maidon.